Kuka sinä olet? Minä olen Tarja, minä olen proviisori ja tulen tuolta Itä-Suomen yliopiston farmasian laitokselta. Mistä sitten tämän pajan nimi tulee Hyvä, paha, valo? No, tätä pajan nimeä mietittiin semmoisessa aivoriihessä näiden kaikkien työkavereiden kanssa ja pohdittiin sitä, että valolla on tosi paljon hyviä vaikutuksia. Esimerkiksi iholla tulee D-vitamiinia ja se piristää mieltä ja sitä voi hyödyntää lääkkeiden tutkimuksessa, mutta sitten sillä on myös huonoja vaikutuksia. Se voi vaikka hajottaa lääkeaineen, jos sitä säilytetään väärin, tai voi aiheuttaa auringon polttamia. Niin ajateltiin sillä tavalla, että siinä valossa on sekä hyviä että huonoja puolia ja kaikkien pitäisi sitten oppia hyödyntämään niitä hyviä ja välttämään niitä huonoja puolia. Juu, sehän on kiva nimi ja hyvä tarkoitus sille nimelle myös. Kiitos. Kiitos.